Eli siis 2023 päivitys, ja siis tää on sellainen luolapäivitys, niin kun tää sopii, tää on tehty kivestä. Ja siis saadaan 3 uutta luolatyyppiä, mutta päätös vaihtuu, eli siis noihin 3 mennään. Mennäänpä tähän ensin. Että vardenpäivit tulee siis myöhemmin. Eli siis tää pötkyläinen luola on nudiluolat, ja sitten selävä luola onkin tällään vähän paksumpi versio. Ja siis tämä on pakettiluolat. Ja sitten on vielä tällään aika leveä ja hieno luola, mikä on, mutta sitä ennen kuin näytän, mikä tää on, monta kertaa ei lalli. Ei siis malli. Tää siis tää on juustoluolat. Ok siis, mutta tossa tulee niinku ihan nälkä, kun tossa tulee niinku nälkä, kun noita luoli, kun ne on kaikki ihan luova, niin. Mutta siis heippa. Pa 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 p